Sitten kun koivet ja siivet katkaistu, niin lähdetään nylkemään nahkaa ja täältä kaulasta varovasti lähtee ratkomaan. Tuossa pitää varoa, että ei riko tuota kupua. Varsinkin kun tämäkin on todennäköisesti syönyt tänään kupuuset täyteen jo, niin täällä jyviä täynnä kupu. Peukalon työntää tuolta välistä läpi, niin sen saa vejettyä tuon nahan tuosta netistä tuon koiveen. Tää on siisti, kun se katkaista. Ja siiville sitten ihan vastaavalla tavalla. Puukkoa ei oikeastaan tarvittu tuossa aluksi, kun aukaisee täältä mahapuolelta. Ja ennen tätä vaihetta ei kannata suolistaa lintua, niin se on kaikkein helpoin tehdä tässä nyt. Eli tuosta viiltää pyrstön kohdalta ensin vähän matkaa ja sitten täältä, täällä on nämä luut, niin luiden vierestä varovasti ei puhkase tuolta auki. Toiselta puolelta tuosta. Ja sitten varovasti tästä ratkoo tuon nahan. Rasvaa on aika paljon meillä. Noin. Ja nyt sitten suolistaminen hoituu tässä vaiheessa. Sormet tuonne taakse niin, että saa kerralla tuon kivipiiran tuolta esille. Ja sitten kun saa ihan sen taakse tuonne sormet, niin saa vettyä tuon koko suoliston kerralla pois siitä. Sitten loput sisäelimet ulos sieltä. Ja keuhkot lähtee parhaiten tuolla selkärangan molemmin puolin, kun ujuttaa sormen tuosta rangan reunasta tuonne kylkilujen väliin, tai mitä luita ne nyt onkaan tuossa. Molemmin puolin keuhkot pois, ja sitten hyvä keino sen jälkeen niin on huuhtonut tämä lopuksi, kun se on puhas ja kaikki täältä nämä ruokatorvet ja kuvut ja muut poistettu ja pesaseen hana alla, niin sitten pulloharjalla tämä juoksevan veden alla harjataan ja sillä lailla, että harja voi tulla vaikka tästä aukosta läpikin, niin sen saa helposti puhtaaksi.